Otetaan vielä, mitä tässä mä olen tehnyt testikysymyksiä ja teidän pitää vastata niihin testikysymyksiin. Täällä on tehtävä yksi. Eli tuossa on lähtötietoina, että siinä kuvassa 4 siellä datalehdellä Reverse Light Current Verse Illuminance, eli mikä on se takaisinpäin kulkeva valovirta verrattuna siihen valaistusvoimakkuuteen, niin siitä kuvaajasta näkee, että 100 luksin valaistusvoimakkuudella saadaan 8 mikroampeeria. Ja nyt pitäisi sitten laskea tuosta, että kuinka suuri jännite syntyy, jännitehäviö siinä takaisin kytkentävastuksessa tuolla 8 mikroampeerilla. Ja ne lasketaan, että U on Ri, ja se R on se, mikä on siellä mun esittämässä kytkennässä. Ja virtaan toi 8 mikroampeeria. Ja pitää sitten laskea tuosta, että no mikä sinne tuli sinne operaatiovahvistimen lähtöön. Se on juuri se jännite, mitä me tuossa äsken yleismittarilla mitattiin. Ja sitten kysytään, että no joo, soveltuuko tämä käyttöjännite on toi 0,3 volttia. Soveltuuko tämä kytkentäkodin valaistuksen mittaamiseen? No, vastaus tähän, että soveltuuko, niin ei ole ihan yksiselitteinen. Sen takia, että jos jo 100 luksin valaistuksella saadaan se 8 mikroampeeria, sitten laskette tuosta, että paljonko tulee jännitteeksi, niin se jännite on käytännössä melkein tämä täydet 3,3. Me ei pystytä siis mittaamaan suurempia valaistusvoimakkuuksia kuin toi 100 luksia. Laskekaa tuo arvo. Verratkaa siinä vastauksessa, että me sillä tällä 100 luksilla 8 mikroampeerilla saadaan joku jännite ja se on jo melkein täysi lukema. Niin se käytännössä tuossa olikin äskeisessä mittauksessa yleismittarilla. Mulla oli hyvin kirkasta ja mä saan sieltä lähdöstä jännitteen, joka on alle 3 volttia. Johtuu siitä, että tässä kytkennässä, kun me syötämme tätä jännitteillä 0 ja 3,3 volttia, niin tämä lähtöjännite ei pääse aivan sinne 3,3 saakka millään. Se jää ihan tämän operaatiovahvistimen ominaisuuksista johtuen, niin se vaihtelee jossain välillä 0 johonkin ehkä 2,9-2,8 volttia. Se ei pääse siitä ylemmäs. Se on tämän operaatiovahvistimen ominaisuus. Eli ne oli ne tehtävät tähän ensimmäiseen mittaukseen, mikä me on tehty. Laskekaa kerran vielä tuo jännite ja pohtikaa sitten, että mitä tällä voikaan mitata. Soveltuuko se hyvin tuohon.